kaapolainen taita. Naisten päävalmentaja Raikka Lindholm, kauden avausvoitto, onnittelut siitä. Kiitos. Mimmonen matsi oli? No, se oli oikeastaan sellainen, mitä odotettiinkin, että ei oltu valmiina vielä tähän kauteen, ei ole harjoituspelejä päästy pelaamaan, että oikeastaan tärkeä juttu oli se voitto siinä pelissä, ja ajoittain peli kulki nätisti, mutta täytyy myöntää, että ajoittain oltiin vähän hakusessa vielä. No, siellä oli myös junnuista apuja, nähdäänkö tällä kaudella omia junioreita paljonkin mukana? Kyllä mä uskon, että tullaan jatkossakin näkemään, että siellä oli tosiaan 3 junioria mukana, ja Alisa teki niistä junioreista niin 2 maalia vielä, että varmasti tulee peliaikaa saamaan meillä, kunhan pelaamaan pääsee. Että tullaan käyttää junioreja jatkossakin, että meidän oma rinki on suht pieni kuitenkin, niin se on ihan elinehto meillä, että pysytään myöskin junioreista pelaajia käyttämään. No sitten seuraavana vastassa Vaasan FC Sport. Mimmonen joukkue? Onko ennakkotietoja? No, se tiedetään, että siellä on nuori taitava, erittäin nopea, kova prässäävä joukkue. Että kyllä sitä meille haastetta tulee ihan varmasti siitä ryhmästä. No, millaisella ringillä pääsette lähteä Vaasaan? No, sanotaan nyt suoraan, että me ei ihan kaikkia pelaajia saada mukaan. Me lähdetään aika ohuella. Vaihtopelejä toki on mukana, mutta aika ohuella ringillä lähdetään sinne taistelemaan. Mutta lähdetään kuitenkin pisteitä hakemaan. Onko vielä jotain muita odotuksia matsista? No ei oikeastaan. Se odotet koko ajan se, että joka peli parannetaan, että pelataan koko ajan paremmin ja paremmin. Mutta tässä vaan niin kun, ei ole kauheasti aikaa tällä kaudella harjoitella ja parantaa sitä peliä. Että yksi kierros pelataan vaan, niin joka pelistä oikeastaan pitäisi pisteitä ottaa. Että se on tässä haasteena. Hyvä. Kiitos. Tsemppi peli. Kiitos. No niin, Elisa, kausi avattiin voitolla. Miltä tuntui viime matsi? No, voitto oli tietenkin oikein hyvä asia ja sitä lähdettiin hakemaankin. Että se oli se päällimmäinen asia, mikä siitä jäi mieleen, mutta siitä ei myöskin paljon parannettavaa. Mutta 4 maaliin, niin se on hyvä, ja sitten jatketaan ensi peliin. Okei. Kerro vähän teidän joukkueesta tällä kaudella. Teillä on tullut uusia pelaajia ja vanha runko jatkaa, niin millainen joukkue? No, se on tietenkin hyvä, että on paljon vanhoja pelaajia viime kaudelta, ja että ollaan saatu uusiakin, niin saatiin joukkue tietenkin. Kaudella, niin se on se tärkein asia, ja ollaan saatu vähän junnuista vahvistustakin, niin se on oikein hyvä. Et kyllä mä koen, että meillä on niin kun joka paikalle hyvä pelaaja ja vaihdostakin löytyy sitten pelaajia. No sitten siihen tulevaan matsiin. Lähette Vaasaan Sporttiin vastaan. Onko tuttu joukkue? Ei oo. Ainakaan itselle tuttu joukkue. Että lähdetään mielenkiinnolla pelaamaan niitä vastaan. No, mitäs odotat matsilta? No, sen verran luntasin, että olivat voittaneet ensimmäisen pelin. Niin varmasti ainakin kova peli tulossa, mutta lähdetään 3 pistettä ehdottomasti hakemaan. Kiitos, tsemppi peliin. Kiitos. Kaapolainen.